tuo mäki takana on Joulutunturi. Mä tykkään tulla tätä reittiä tuolta Näätämöstä tänne Vätsärin alueelle, kun täältä tulee heti alussa parhaat näkymät noilta rinteiltä tuonne alueelle, mihin on menossa. Näätämöstä tulee toinenkin polku, se menee tuo alempana noita metsiä pitkin, mutta en mä siitä oikein tykännyt. Ja parista kohtaa Näätämön sieltä maantieltä on kanssa tullut vuosien mittaan, mutta ne on vähän louhikkoisia, että tää on kyllä kiva aloitus aina tätä kautta. Tämmöinen 72-vuotias ikäihminen suosittelee perustarvikkeiksi vaellukselle, niin ainakin pitää olla tämmöistä geeliä, jos lihaskivut yllättää. Ja sitten toinen kiva asia on tämmöinen sisävessa telttaan. Ei tarvitse kylmässä ja märässä niin könnytä aina pikkuasioille ulos. Toimii, se menee pieneen kasaan kuljetuksessa, toimii näin. Eli tuossa on sorsa, kumisorsa. Tuosta se saadaan kiinni. No. Ja sitten tyhjennetään ja huuhotaan ja pannaan uudestaan kasaan taas sitten tästä näin. Polvituet olisi kanssa kivoja, mutta ainakin tältä keikalta niin mä unohdin ne kotiin, mutta onneksi ei ole tarvinnut vielä. Minusta haavi kulkee mukavasti tuolla selässä, se ei osu risuihin tässä edes eikä ole kalastaessa tiellä. Sitten kun sitä tarvii, niin sen saa äkkiä kyllä käyttöön tuossa. No, mulla se on tämmöisen nyörin, taikusan venyvän nyörin päässä hakasella kiinni joko vyö tai sitten tarvikesalkku, sen remmi tuossa noin.
Ja sitten kun sitä käytetään, tarvitaan, niin hakanne vaan auki tästä näin toisella kädellä. Vapahan on tässä kädessä, se on tuossa käytössä nyt sitten. Ja jotenkin se pitää saada vielä sitten käteen, noin lännen nopein. Mutta kyllä minä panen tämän takaisin vielä. Menköön kasvamaan. Tästä makuupussin suojapussista, niin tästä saa kyllä hirmuisen kätevän tyynyn aina, kun sulloo sinne vaatteita tarpeeksi. Tulee paksuutta, kun mä haluan lukea aina hetken aina illalla. Mä luen kirjaa täällä, e-kirjaa. Rauhoitun siinä sitten. Kosteat varusteet kuivuu pussissa sitten tässä. Otan ton lakanan ja pussin väliin. Mä käytän paitana tämmöisiä 100% Merinovilla teepaitoja. Ne ei koskaan rupea haisee hielle, samoin kuin mun sukat. Hienot on maisemat, paljon harmaata kiveä, ihan niin kuin toi taivaskin on harmaa, niin samaa sävyä. Tää on mukava kyllä kuleskella. Lämpötila oli eilen, ei mennyt yli 11, nyt ollaan 12, niin erittäin kiva vaellussää, kun ei vielä sadakaan, niin oikein mukava. Toisaalta kalastuksen kannalta tää on ihan tyhjää, kun ei se kala oikein meinaa ottaa. Mä vähän tuossa kokeilin, niin pieniä tärppejä oli, joku pieni yritti laiskasti siinä ottaa, mutta ei mainittavaa. Mä oon enemmän perhomiehiä, että tarvitsisi olla paljon kauniimmat säät, että kannattaisi ne panna kasaan. Tuosta on mulla mukana tietysti kaikki varusteet, mutta aika lohduttomalta näyttää tuo. Siitä vaan läpi harmaan kiven ei auta. Mitähän mä oon tänne halunnut. Tämä on niin rosoista maastoa, että täällä saa kulkea kilometrikaupalla ennen kuin löytyy edes teltan kokoinen tasainen alue. Tässä semmoinen oli nätillä paikalla. Nostalginen paikka sikäli, nimittäin mä oon tuossa takana oli mäntyjä luona, siellä on tasasta kangasta ollut hätämajoituksessa kerran, kun oli ihan märkä ja väsynyt, niin piti jäädä tähän, kun järvi oli, niin sain siitä kuitenkin vettä.